Hyvää yötä, moruseni. Tämäkin päivä on taputeltu. Ja keskiviikon ilta kääntyy yöhön. Että näinkään. Joo, mitäkäs mä oon tänään tehnyt? Kaveri kävi kylässä. Kävin kaverittelun ja sitten tulin tähän äitin luokseen. Kun tässä sitten aloin korjailemaan sitä Nissania, niin... Mitä näin ikään? Mutta minäpä toivotan kaikille hyvää yötä. Ja palattu videoiden ihan huomenna. Moikka!